Eikös näe mitään? Onneksi on tämmöstä huippuluokasta suojellasi. No niin. Pitää kato kuvata tonne työturvallisuuskurssille tämäkin. Joo. Voi näyttää, että näin ei ainakaan kannata. No niin. Taidettako mä työtä? Taidettako mua työstää tässä vähän se. Mä upiaan korothan saa puskuri paikalle, mutta se vaatii vähän muokkaista, että ei osaa sitä tuninkin. Joo. Kala lähti irti. Helvetin perse.